Tervapääskyt palaavat Pohjolaan muuttolinnuista viimeisinä ja aloittavat pesinnän vasta kesäkuussa kottaraisten jo lähdettyä pesästä. Tikan tammeen hakkaama kolo on ahkerassa käytössä. Kesäkuussa tammikääriäisen toukat ovat syöneet kyllikseen ja koteloituvat lehtikääryjen keskelle. Jonain päivänä puissa törröttää enää tyhjiä kotelokuoria. Tämä touka kuitenkin päätyi ravinnoksi loispistiäisen toukille. Aikuisilla tammikääriäisillä on viikko aikaa pariutua ja laskea munansa seuraavan vuoden lehtisilmuihin. Sitten kaikki on ohi tältä erää. Monet vaarat vaanivat perhosia. Muun muassa sinitiaiset ruokkivat mieluusti poikasiaan tammikääriäisillä. Peipolla on jo toinen pesintä käynnissä. Pesä on hyvin piilossa lehtien keskellä. Lehtopöllön poikaset ovat lähteneet pesästä ja piileskelevät päivisin tammien oksilla. Aikuiset linnut viettävät päivän mieluiten puun kolossa. Päivän valossa pöllö ei ole uhka metsämyyrälle, mutta muita vihollisia on. Hiirihaukalla on pesä tammessa. Sen poikaset saavat usein metsämyyriä päivälliseksi. Tällä kertaa emo tuo niille sammakon. Tammilehdon kukkaloisto on kauneimmillaan juhannuksen aikaan. Tarkkasilmäinen voi löytää tammien oksilta pieniä lehtisammakoita. Ne ovat kuitenkin taitavia piiloutumaan. Mäyrät palaavat pesään yövaellukselta. Tammimetsä on niille mainio elinympäristö. Suurten puiden juurten lomaan on hyvä kaivaa käytäviä. Täpläkaurisnaaraat synnyttävät ainukaisen vasansa kuukautta myöhemmin kuin hirvet ja metsäkauriit. Täpläkauriit ovat peräisin eteläisemmiltä mailta ja ne noudattavat eri vuosirytmiä. Ruotsissa niitä on elänyt vasta 500 vuotta. Naaraat pysyttelevät piilossa pienine vasoineen. Tammikin on lajina eteläistä perua. Se rakastaa valoa ja viihtyy avoimilla laidunmailla. Toisaalta laiduntajat ovat uhka taimille. Paarma pistää lehmää jalkaan ja lehmä on vähällä talloa pikkutammen jalkoihinsa. Taimet voivat myös joutua lehmien tai villieläinten syömiksi. Tammi ratkaisee pulman versomalla tiheikön suojissa. Taimet ehtivät kasvaa isoiksi ruusupensaikossa. Puiden ja pensaiden yhteispelin tuloksena maastosta muodostuu puoliavoin, sanovat jotkut tutkijat. Nykypäivän isoista tammista monet versoivat keskiajalla, kun musta surma riehui väestön keskuudessa ja laidun eläimet katosivat. Ruotsin vanhin tammi oli tuolloin jo täysimittainen puu. Kuka ties,
Rumskulan tammi versoi juuri ruusupöheikön suojissa. Se saattaa olla jopa yli 1000 vuotta vanha. Vuosirenkaita on kuitenkin vaikea laskea puusta, joka on niin ontto, että sitä on käytetty työkaluvajana.